Tervetuloa meidän tämän vuoden neljänteen jaksoon. Ja tämä on tämmöinen kesäjakso. Mulla alkoi lomaa nytten ihan just. Huomenna on virallisesti ensimmäinen lomapäivä. Toki mä jotain hommia täällä teen, että Nurjassa en ole nyt töissä, mutta muita töitä kyllä ehkä vähän tässä teen. Koko muu perhekin on lomalla, niin jotenkin tää on ihanaa semmoista. Kesässä vaan semmoista lillumista ja ei ole liikaa kaikkea ohjelmaa ja muutama reissu meillä on suunnitelmissa, mutta muuten aiotaan olla aika lailla vaan kotona ja olla. Mutta tämä jakso on tämmöinen kesäpaitajakso ja mä ajattelin puhua parista paidasta. Ja ihan ensimmäiseksi mä voisinkin puhua tästä tyynepaidasta, joka mulla on nyt päälläkin. Tyynepaita on kyllä vilahtanut jo näistä mun jaksoissa varmaan parinkin otteeseen. Mutta se paita, mikä on ollut näkyvillä, on ollut tämä vihreä paita, jossa on pitkät hihat. Ja nyt mä viimeksi, varmaan viime jaksossa mulla oli kesken tämä vaaleanpunainen versio. Ja nyt tämä on valmis, ollut jo jonkun aikaa. Ja tyynen ohje on myös valmis. Eli se löytyy nyt Ravelrystä. Se julkaistiin 9. päivä kesäkuuta. Ja mua jännitti se jotenkin ihan kauheasti. Jotenkin, en mä tiedä mikä siinä oli. Tuli semmoisia painetta jotenkin siitä, että miten tää nyt menee. Miten niin kun se otetaan vastaan. Ja tosi hyvin se on otettu vastaan. Ja iso kiitos kaikille, jotka ootte ostanut ohjeen. Ja kaikki, jotka ootte jonnekin Instagramiin tai YouTubeen laittanut jotain siitä paidasta. Tosi iso kiitos. Ja tyyny on saanut tosi hyvää, ihanaa palautetta. Se on tuntunut tosi kivalta. Ja jännityskin on nyt jo itselle laantunut, että se oli se eka päivä semmoista ihan tosi jännää. Jännittävää jostain syystä. Mutta nyt tosiaan on jo sitten tämmöinen seisteisempi vaihe. Mut niin, tyynepaidasta vielä. Mä en muista yhtään, mitä mä oon silloin aikaisemmin kertonut, mutta ei varmaan haittaa, jos mä vähän toistan asioita. Eli sekä tää vihreä paita että tää mun päällä oleva vaaleanpunainen paita on neulottu Nurjan merinosinglestä ja mohairista. Eli molemmilla langoilla on yksin kerroin neulottu aina raitoja. Ja tää on aloitettu täältä merinosinglellä. Se on niinku pääväri tai päälanka ja sitten mohairilla tulee raitoja. Pantsa oli nukkumassa tuossa mun vieressä, se hyppäs pois. Kohta se varmaan tulee tähän taas jotain vonkumaa. Niin, tyynestä. Tää on sitten muuten tämmönen ihan tosi yksinkertainen raglan lisäyksillä tehty paita. Tää vihreä oli pitkähihainen, jossa tähän hihaan ei ole tehty mitään muotoiluja. Tää on niin kuin suorana neulottu vaan tänne resoriin asti. Ja sitten tässä on tehty vähän kavennuksia ja sitten on resori. Vähän on semmoinen pussittava tää hiha. Ja sitten tää pääntie on tehty sillä tavalla, että se on tästä edestä vähän tää resoriosa lyhyempi. Ja sitten se pitenee tänne taakse. Eli tässä on tehty lyhennetyt kerrokset tässä resorissa. Siitä tulee se muotoilu, jotta nämä raidat sitten jää sellaisiksi tasaraidoiksi. Ja mitäs mä nyt muuta tästä vielä voisin kertoa? Tämä on melko lyhyt malli. Tähän toki voisit tehdä itse lisäpituutta sen verran, kun tykkää. Tai lyhentää hihoja tai pidentää hihoja. Et ainoa on sitten, että ennen näitä resoreja niin kannattaa olla tällä merinosinglellä vähintään kerros tai pari neulottuna, jotta sitten se resori näyttää kivalta. Jos suoraan tuon mohairin perään aloittaa sen resorin, niin se näkyy ne nurjat silmukat sitten vähän rumasti. Ja sitten näitä raitojen pituuksiakin voi muutella, jos tykkää kapeammasta raidasta tai vaikka, että nämä on samanlevyiset nämä raidat. Tässä mun versioissa on nyt silleen, että mohairaita on vähän kapeampi kuin tämä
singleraita. Mutta jos haluaa ne samanlevyisiksi, niin toki niinkin voi tehdä. Sitten vaan täytyy katsoa, että tämä kainalon kohta tulee tähän paksummalle langalle, eli merinosinglelle. Kun tämä on kuitenkin sellainen kohta, tämä kainalo, mikä joutuu aika semmoiselle kovalle koetukselle, niin se olisi parempi, että se olisi sitten sillä paksummalla langalla tehty. Ja me pidettiin itse asiassa sellainen live Nurjan Johannan kanssa silloin 9.6. ja se löytyy tallenteena meidän sekä Nurjan että mun omalta Instagram-tililtä. Siellä me juteltiin sitten vähän enemmänkin Tyynestä ja Tyynen kaikesta tähän ohjeeseen liittyvästä. Ja siellä on myös sellaisia väriehdotuksia Nurjan langoille. Ja sitten me samalla myös käynnistettiin sellainen meidän yhteinen Tyynekal, eli yhteisneulonta, joka jatkuu tuonne heinäkuun lopulle asti, eli vielä oikein hyvin ehtii mukaan, jos haluaa. Tämän painan ei tarvitse tulla valmiiksi siihen heinäkuun loppuun mennessä. Pääasia, että neulotaan yhdessä tyynejä, aloitellaan ja sitten voi vähän jakaa. Tai niinku, tämä on sitä yhteisöllistä neulomista, että katsellaan vähän, missä muut on menossa ja jaetaan ehkä jotain kokemuksia, että mikä kohta oli kiva tai vaikea tai voi sille esittää ihan kysymyksiäkin, jos tulee mieleen jotain. Ja siihen yhteisneulontaan voi osallistua, tai yhteisneulontaan tietenkin voi osallistua vaan neulomalla tyyneä, mutta jos haluaa silleen Instagramissa esimerkiksi osallistua siihen, niin sitten voi käyttää sellaista hashtagia kuin tyynekal. Ja sitten voi tägätä minut, eli nupunupun mukaan tai sitten Nurjan. Tai itse asiassa meidät molemmat olisi tietenkin hyvä, jos oltaisiin, niin me nähdään molemmat sitten, että ketä kaikkia siihen on osallistunut. Ja siihen yhteisneulontaan liittyy myös arvontoja. Ensimmäinen tämmöinen välietappi ja arvonta oli jo tuossa viime viikolla, mutta nytten viikolla 28 tulee seuraava välietappi, jolloin sitten arvotaan seuraavan kerran pari palkintoa. Ja nämä on nyt sitten sellaisille, jotka on neulonut paidan Nurjan langoista, niin on se välietappiarvonta sellaisille. Ja sitten elokuun alussa arvotaan sitten sellaiset pääpalkinnot. Nurjalta tulee oma pääpalkinto ja sitten mä kehittelen siihen vielä kans sitten oman pääpalkinnon siihen elokuun alkuun. Sitten kun se yhteisneulonta virallisesti päättyy, toki sen jälkeenkin voi vielä tyynen neulomista jatkaa. Mä rupesin miettimään, että oliko tuosta yhteisneulonnasta nyt jotain muuta vielä. Kyselkää ihmeessä sitten tuolla kommenteissa, jos on jotain epäselvää, niin mä kyllä mielelläni vastailen kaikkiin kysymyksiin. Tyynepaita on myös vilahdellut tosi ihanasti tuolla YouTube-kanavilla. Mä oon nyt ainakin itse pongannut 5 eri kanavaa, missä on tyyne mainittu tai tyyne on näytetty. Eli ainakin ihan pantsa hyppäs. Joo. Eli ainakin mun on pakko neuloa kanavalla oli tyynepaita. Jenna testineulotyynen, niin siellä on Jennan tyyne. Sitä voi käydä katsomassa sitten Malviinan puikoilta YouTube-kanavalta. Löytyy myös testityyne. Ja itse asiassa sieltä löytyy myös toinenkin tyyne jo. Eli siellä on ehtinyt valmistua jo 2 tyyneä. Ja sitten Silmukkavirta nimisen YouTube-kanava sieltä löytyy. Ja Lankavimma. Se oli myös, niin nämä oli myös Silmukkavirta ja Lankavimma. Siellä on myös testineuletyynet. Ja Puikot viuhuu kanavalla myös Emma. Muistaakseni aikoi aloitella tyyneä. Ja jotenkin on ollut ihan mahtavaa kuulla. Jotenkin tämä on ehkä niin kuin parasta palautetta, mitä tälleen suunnittelijana voi saada, on se, että neuloo jonkun mun mallin ja sitten on jo silleen suunnittelemassa seuraavaa ja aloittaa jo seuraavaa paitaa sillä samalla mallilla. Se on jotenkin ihan, siitä jotenkin tietää, että se ohje on onnistunut ja
siitä on tykätty, kun joku haluaa neuloa sen vielä uudestaankin. Ja toki tässä kun voi tehdä sekä pitkä että lyhyt hihasen versio, niin sitten on ehkä tälleen kesäksi kiva tehdä tämmöinen lyhyempi hiha ja sitten syksyksi ja talveksi semmoinen pitempi hihanen versio myös. Mutta mä oon ollut jotenkin ihan tosi iloinen kaikesta palautteesta ja kaikista kommenteista. Ja just on ollut ihana nähdä niin paljon tyynejä ja tyynen aloituksia. Ja niin, se mun piti sanoa noista YouTube-kanavista, että mä lisään ne kaikki kanavat tonne videon kuvaukseen, että sieltä voi käydä suoraan klikkaamassa itsensä sinne kanavalle katsomaan niitä, että miltä ne tyynet siellä näyttää. Ja sitten Instagramista tietenkin hashtagillä tyynepaita ja tyynepullover, niin löytyy sitten muiden tekemiä tyynejä. Siellä on myös sellaisia, ainakin yhden sellaisen tyynen olen nähnyt, jossa ei ollut mohairia käytetty ollenkaan, että oli tehty vaan sillä samalla fingerin vahvuisella langalla raidottaen koko paita. Sekin oli tosi kivan näköinen. Ja jossakin oli käytetty jotain muuta leisvahvusta lankaa kuin silkkimohairia, että olikohan jotain. Nyt en muista, mitä se oli. Jotain silkkisekotetta, semmoista ohutta. Et sieltä voi käydä katsomassa vähän ideoita ja semmoista fiilistä, että minkälainen se oma tyyne voi olla, jos et ole vielä ehtinyt aloittaa omaa. Niin, semmoinen mun piti sitten vielä sanoa, että tähän vaaleanpunaiseen paitaan meni lankaa. Ensinnäkin tämä väri on Morganiitti-niminen. Ja tähän meni ihan tosi vähän lankaa. Tätä merinosingelankaa meni 125 grammaa, eli pikkasen yli yksi vyyhti. Ja mohairia meni 25 grammaa, eli puolikas sellainen nurjan mohairivyyhti. Eli tämä on todella kevyt paita. Ja sitten tämä vihreä paitakin on tosi kevyt. Tähän meni peridootti väristä merinosingeliä 172 grammaa. Ja sitten tätä peridoottiväristä mohairia meni 41 grammaa. Eli tähänkin riitti yksi sellainen 50 gramman mohairivyyhti. Ja tämä painaa yhteensä 213 grammaa. Tämä painaa 150 grammaa, tämä vaaleanpunainen. Nämä on tämmöisiä kevyitä paitoja. Just kesäkäyttöön sopivia. Ja sitten mä aloitin itse asiassa jo kolmannen tyynen. Toi vihreä on ihan kiva pitkähihainen tyyne, mutta se väri ehkä on sellainen, että mä en tiedä, onko se mun niin kuin muiden vaatteiden kanssa aina. Mustan alaosan kanssa se menee ihan hyvin. Se ei ole ehkä ihan semmoinen mun lemppareen väri. Niin sitten mä aloitin tällaisen ruskean tyynen. Tämä nyt on vähän tämmöinen vänkyrä vielä, kun mä en ole erotellut hihoja, niin tämä on tämmöinen ruttunen. Mutta tässä on lankana sitten tällainen merino pellava sekote, tämmöinen single lanka yksäikeinen, missä oli muistaakseni 10% pellavaa ja sitten loput on merinovillaa ja sitten on nurjan ihan mohair, joka oli tämmöinen, nämä tämmöiset erikois värit tai semmoiset valkovyötteiset värit, ei toistuvat värit. Ja tästä mä oon tekemässä itselleni nytten yhteisneulonnan mukana niin pitkähihasta tyyniä. Tää olisi sit mun niinku semmoinen syksypaita. Ja mä voisin vielä vilauttaa täältä nämä langat. Eli tässä on tää, aha, tulee kaikki langat mukana. Tässä on tää merino pellava single ja sitten on tämä mohair. Tämä on vähän tummempi tämä mohair kuin tämä single, mutta tykkään tästä väristä kyllä. Tämä on tämmöinen ihanan lämmin ruskea. Olisikohan siinä nyt kaikki tyynestä tällä kertaa. Musta tuntuu, että mun koko alkukesä on ollut yhtä tyyneä. Ei ole mitään muuta mielessä ollutkaan. Tyyne. Mutta ihana niin. Kiva, kun siitä on ollut semmoista hyvää pöhinää selvästi.
kertaani nyneen. Tässä tällainen toinenkin paita, jonka mä nyt oon suunnitellut tässä tämän alkuvuoden aikana. Eli tällainen oikein päräyttävä pinkki paita. Tää on Mimmi nimeltään. Ja tän ohje julkaistiin nyt kans kesäkuun alussa 7. päivä ilmestyneessä taitolehdessä. Mä voisin sen taitolehden nyt ihan ekaksi näyttää. Eli tämän näköinen taitolehti ja Mimmi pääsi vielä tänne kanteen. Ihanaa. Ja tää kuva on musta jotenkin aivan ylisöpä. Ihanat tämmöiset hehkuvat värit, tämmöinen oikein kesäinen kansikuva. Ja mä voisin näyttää täältä vielä. Täällä on sitten vielä lisäkuvia Mimmistä. Nämä on niin ihania nämä kuvat. Eli tää on nyt tosiaan viimeisin taitolehti, numero 3. Tää löytyy vielä kaupoista, niin tässä on Mimmi-paidan ohje. Ja tämä Mimmi-paita on neulottu Aaran Vieno-langasta, joka on... Mitä taas luun tänä? Mutta vaihtaa näin sivuakin. Tämä on siis 56% Superwash Merinoa ja 44% Kid Mohairia. Tämmöinen single, yksäikeinen lanka. Tämä on tosi hauska, kun tässä on niinku tämmöinen mohairin pörheys ja siinä yhdessä langassa valmiina, että tähän ei tarvi enää yhdistää silkkimohairia tai mitään sellaista, kun tämä on jo itsessään tämmöinen pörhee. Tämä on niin kuin myös tämmöinen vähän, miten mä sanoisin, tämmöinen laskeutuva. Se mohair tekee tästä semmoisen jotenkin vähän liukkaaman ehkä tästä pinnasta. Tämä on aika semmoisella väljällä tiheydellä neulottu, eli 4 puikolla. Tämä tulee aika nopsaan ja on semmoinen tosi hyvin laskeutuva ja semmoinen vähän väliä tämä mallikin. Ja tämän mallin niin kuin se juju on, tämä on muuten tosi yksinkertainen tämmöinen raklanpaita, mutta tässä on sitten tällaiset nyppykerrokset tai tämmöiset nyppyrivit menee aina tässä tämän niin kuin, joustimen vieressä. Eli täällä pääntiellä menee tällaiset nyppyrivit. Sitten täällä kädentiellä on myös ennen resoria nyppyrivi ja sitten vielä täällä helmassa on tällainen nyppyrivi. Ja nämä on vähän niin kuin korut täällä helmassa ja hihansuissa ja kaulalla. Tuolla mun on pakko neuloa -kanavalla oli myös, siellä oli siis Tyynen lisäksi myös tämä Mimmi-paita, koska Jenna testi neula myös tämän paidan. Niin sieltä voi käydä katsomassa myös Mimmi-paitaa, miltä näyttää Jennan Mimmi. Ja tästä tämä on aika lyhyt malli myös. Tähän on helppo tehdä sitten helmaa lisää pituutta. Ja tässä on sitten taas kavennukset tässä hihassa. Tämä vähän kapenee tonne hihaa kohti. Tässä on, ei ole erikseen kavennuksia, että on vaan vaihdettu pienempiin puikkoihin. Ja... Vai olikohan tässä kavennuksia? Nyt mä en muista enää. No, mutta siis on kuitenkin kavennukset tässä hihassa. Että ei ole semmoinen niin sellainen pussimainen siihen. Apua, nyt on saa jonkun karvan tästä mohairasta suuhun. Mohair on muuten kiva, mutta sitten helposti irtoilee semmoista irtokarvaa. Ja mäpäs vielä kurkkaan, olikos mulla tästä vielä jotain muuta sanottavaa. Niin, me tehtiin myös Teemun kanssa Taitolehden YouTube-kanavalle sellainen ohjevideo. Tää paita aloitetaan tältä pääntieltä ja putkimaisella aloituksella, mikä on semmoinen nykyään aika yleinen tapa aloittaa tällainen yksi oikein yksi nurin resori. Ja se tapa, joka mä näytän siellä videolla, niin on sellainen, mä yritin löytää sellaisen mahdollisimman yksinkertaisen tavan, mihin ei tarvi mitään ylimääräisiä lankoja eikä välineitä, ei tarvi virkkuu, koukkua. Että se tehdään ihan sillä työhön tulevalla langalla ja työhön tulevalla puikolla. Ei tarvi niinku kikkailla minkään erikokoisten puikkojenkaan kanssa. Joten jos se
putkimainen aloitus on sellainen uusi juttu tai haluat siihen jonkun yksinkertaisemman tavan tehdä, niin sieltä kannattaa käydä katsomassa sieltä Taitolehden kanavalta. Mä lisätään tuohon yläpuolelle sellainen linkki tähän videoon, mistä pääsee suoraan klikkaamalla siihen ohjevideoon. Ja musta tuntuu, että mimmipaita nyt on jäänyt vähän ton tyynen jalkoihin. Että vähän harmittaakin, että nämä nyt on tälleen näin peräkkäin ollut. Että jotenkin mimmikin ansaitsisi vähän enemmän huomiota. Tää paita lähtee nyt sitten, kun on Jyväskylän neulefestarit, niin tää paita löytyy Z-festareilta Ilon osastolta sitten. Sieltä voi käydä kokeilemassa, että miltä tää tuntuu livenä. No sitten mä myös aloitin toisen mimmipaidan. Tää nyt ei ole kauhean edustavan näköinen, kun tätä ei ole vielä viimeistelty. Tää lanka jotenkin on tällainen vähän rouheempi kuin toi toinen. Mä oon tästä nyt toista hihaa aloittanut. Eli tää on tällaista ohuesta pirkkalangasta tehty mimmi. Mulla sattui olemaan tätä lankaa tuolla jemmassa 3 vyyhtiä, niin mä ajattelin, että tästähän mä voisin tehdä tämmöisen vähän syksyisemmän ja talvisemman mimmin. Ja tähän mä en tehnyt tänne helmaan ollenkaan niitä nyppyjä. Tästä nyt jätin helmasta pois nypyt. Mutta muuten aion kyllä hihansuihin tehdä myös ne nypyt, ja täällä pääntiellä on nypyt kyllä. Tällainen on mun toinen mimmipaita. Ehkä mä näytän seuraavalla kerralla sitten tämän valmiina päällä. Toivottavasti tämä pinta nyt tästä vähän tasoittuu. Tämä on aika tämmöinen möhkyräinen vielä. Eli täällä on tämä lanka. Tämä on tämmöinen, olikohan tämä 222, tämän värinumero. Karri on tämän nimi. Tämä on mun jotenkin tämmöinen ihan lemppariväri. Tykkää tästä tosi paljon. Tämä on semmoinen väri jotenkin, vaikka tämä on aika tämmöinen niin kuin intensiivinen väri, niin tämä sopii tosi hyvin. Mä oon varmaan tätä samaa väriä kehunut jo silloin, kun mä sain sen mun sylivillatakin valmiiksi, niin se on ihan saman värinen. Tykkään tästä väristä. Mutta se on tosiaan kiva, jos on sellaisia helppoja lempparivärejä, mistä tietää, että niiden kanssa on niin kuin helppo olla. Tämä on semmoinen väri, minkä kanssa mun on helppo olla. Tai pinkki on vähän semmoinen vaikeampi. Ei niin helppo mulle. Mutta se oli tuohon Taitolehteen sopiva, kun siinä oli väritteemana nimenomaan, niin se oli sitä varten niin räväkkä. Ja niin, Instasta löytyy mimmipaita hashtagillä lisää mimmipaitoja. Niitäkin siellä on jo jonkun verran. Ja tosi kivoja erilaisia lankavaihtoehtoja löytyy sieltä. Ja musta tuntuu, että vähän silleen eri väljyydelläkin on testineulojat neulannut sitä. Ja tietenkin Ravelrystä löytyy myös. Löytyy Ravelrystä tyynepaidan ja sitten mimmipaidan projekteja. Ja muutenkin silleen lisätietoa sieltä. Ja sen mä unohdin äsken kertoa, kun mä puhuin niistä YouTube-kanavista, joista löytyy tyynestä tai mimmistä juttua, niin mä en tiedä, varmaan moni jo tietääkin, mutta jos itse teet videoita, niin sinne kuvaustekstiin voi tägätä samalla tavalla kuin Instagramissa tägätään tilejä. Eli laitetaan @-merkki ja sitten vaan sen tilin nimi. Eli mut saa tägättyä sille, että laittaa @ ja nupu. Ja mun mielestä se sieltä jotenkin ehdottaakin sitten automaattisesti, että onko se tämä. Ja sitten voi klikata, että se on tämä, niin sitten se niin kun tulee se oikea tili. Ja sitten sen jälkeen se tägätty tili saa ilmoituksen siitä, että sut on nyt merkitty tähän videoon. Niin sillä tavalla ainakin itse olisin iloinen, jos saisin viestin aina, kun
minun joku asia, tai minut on jotenkin mainittu jossain videossa, niin mielellään tulisin katsomaan. Että noi 5 videoa, jotka mä jätös aikaisemmin, tai 5 tiliä, jotka mä, tai kanavaa, 5 kanavaa, YouTube-kanavaa, jotka mä mainitsin tuossa aikaisemmin, niin ne mä sitten jotenkin, en muista edes, miten mä satuin ne näkeen. Varmaan melkein kaikkia mä niinku kanavia jo tilaan, niin sitten ne tuli sinne mun tota noin niin, ilmoituksiin. Mutta semmoinen vinkki, että jos teet YouTube-videoita, niin sinnekin voi tägätä tota kanavia, toisten kanavia. Se helpottaa sitten löytää, jos on niinku mainittu jotain. Sanonkohan mä nyt tämän mahdollisimman selvästi? Musta tuntuu, että mä jotenkin takeltelen nyt mun sanoissa. No sitten tota, paitojen lisäksi mä voisin tähän loppuun vielä näyttää nopsasti tällaiset sukat. Nää on siis sama sukkamalli, joka on vilahtanut täällä jo parissa edellisessäkin, tai ainakin yhdessä jaksossa aikaisemmin. Ja silloin kyselin vähän jeesiä tämän mallin nimen kanssa. Silloin tällä ei ollut vielä nimeä. Ja nyt mä luulen, että tästä tulee Kotikylä-niminen sukkamalli. Tällä ei ole vielä ohjetta. Nyt noi paitojen ohjeet ja kaikki muut jutut on nyt mennyt vähän edelle. Mutta tää on jo niinku aika valmiina mun mielessä tää ohje. Eli tän saan sitten aika nopsastikin varmaan tuossa alkusyksystä viimeistään julkaistua. Tää on neulottu myös retrosarjan Mondim-langasta, niin kuin ne mun ensimmäiset versiotkin. Mä voisin täältä näyttää nämä langatkin, eli tää on retrosarjan Mondim-lankaa. Tää on 100% villalankaa, tää on vähän niin kuin semmoinen muoviton, tai vähän niin kuin ihan oikeasti muoviton sukkalanka. Ei ole ehkä tietenkään taas ihan yhtä kestävä kuin semmoinen vahvikkeellinen, mutta mä ainakin neuloin tämän niin kuin tosi tiiviillä tiheydellä ihan sen takia, että tästä tulisi mahdollisimman kestävä. En ole vielä sukkana tätä Mondimia testannut, että ne täytyy ottaa testiin nyt sitten, kun saan tämän ohjeen valmiiksi, niin miten se kestää. Mutta tämä tuntuu ainakin tosi ihanalta tämä lanka. Ja tätä oli kiva neulo. Tämä on semmoinen jotenkin tosi jämäkkä. Jämäkkä semmoinen peruslanka. Tosi semmoinen tasainen ja semmoinen hyvän tuntunen sukassa. Ja tässä on siis tämmöinen ihan yksinkertainen kirjonäyrä täällä varressa ja sitten on tehosten värit täällä kärjessä ja kantapäässä ja tuolla resorissa. Tän ohjetta nyt sitten jossain vaiheessa toivottavasti pääsen kanssa työstämään. Nyt on ollut kaikenlaista muuta hommaa, noi paidat ja on nyt vielä kaikenlaista muutakin tässä välissä. Mistä en voi vielä höpistä, mutta kuitenkin. No sitten mä ajattelin tähän loppuun vielä mainita, että me ollaan menossa Jyväskylän neulefestareille nytten. Apua, ei ole enää 2 viikkoa siihen, kun ne festarit alkaa. Me ollaan perjantaista sunnuntaihin siellä. Ja tosiaan Mimmi-paita on siellä Ilon osastolla näytillä ja sitten toi vihreä tyyne on ainakin sitten ja sitten varmaan Johannan harmaa lyhythihainen tyyne on siellä festareilla Nurjan osastolla nähtävissä. Et sieltä voi sitten mennä katsoa, miltä ne näyttää livenä ja miltä ne tuntuu livenä. Ja meitä saa tulla moikkaamaan siellä festareilla, jos näette meidät ja tunnistatte meidät, niin mielellään jäädään juttelemaan. Ja jotenkin odotan kyllä niitä festareita jo kovasti. Siellä on jotenkin niin ihan oma tunnelmansa. Ja jotenkin kaikki ihmiset on kiinnostuneita siitä yhdestä asiasta, niin jotenkin se on jotenkin hämmentävääkin, kun jotenkin kaikki on niin siinä samassa skeneessä sisällä ja osaa puhua samoista asioista ja just tunnistaa jotain YouTubettajia ja itsekin tunnistaa siellä ihmisiä, joita ei välttämättä tunne, että aah, toi on toi. Niin se on hienoa ja näkee sellaisia ihmisiä, mitä niin kuin somessa tuntee ja ei ehkä muuten näkisi livenä, niin siellä festareilla sitten aina näkee. Mutta nähdään ehkä siellä festareilla, jos olet tulossa ja jos et ole tulossa, niin nähdään sitten seuraavassa jaksossa, joka toivottavasti tulee jo tässä aika pian kuukaudessa.
Mutta ihanaa kesää ja nähdään. Ja jos haluat tukea tätä kanavaa, niin pistä kanavatilaukseen. Ollaan lähellä 2000 tilaajaa. Wow. Et jos et ole vielä tilannut, niin se olisi hienoa, jos pistäisit kanavan tilaukseen ja muistutukset siitä päälle sit kellosta. Joo, olisi hienoa saada 2000 tilaajaa täyteen. Yes. Moro.